Rakkaat katsojat, teidän viihdyttämiseksi on iloni esitellä uusi asukas, yhtäläisten mahdollisuuksien herra Alastor. Päivää on hauska tavata, kertoisitko missä on? Miten tänne tupsadin, tämä taitaa olla mun kohtalo. Ei mua kanna siivet enkelin, se mua muru ei haittaa. Laskeuduin minä helvettiin, ei sieluas voitu pelastaa. Hei, tielleni et tulla sä saa, mä lupaan muru tuskas odottaa. Ja ehkä se mua hieman naurattaa, se hulluksi mut saa. Sanomisen ollut kun putosin, ei se tarkoita että lopetin. Ja nyt minulla on voima, jolla syntiset torjutta saan. Tralalala, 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 hetkinen, tunnenko sinut, olit mun vanhan ystäväin. Aika vei sinut nopeasti, on aika hymyillä ylöspäin. Meillä oli yhdessä hauskaa ja sitä sielulla maksetaan. Ensin näytän kysymyksen, vuotako demonit vertaa? Hei, tielleni et tulla saa, mä lupaan muru tuskas odottaa. Ja ehkä se mua hieman naurattaa, se hulluksi mut saa. Sanomisen ollut kun putosin, ei se tarkoita että lopetin. Ja nyt minulla on voima, jolla syntiset torjuta saan. Tralalala, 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 hei, tielleni et tulla saa, mä lupaan muru tuskas odottaa. Ja ehkä se mua hieman naurattaa, se hulluksi mut saa. Sanomisen ollut kun putosin, ei se tarkoita että lopetin. Ja nyt minulla on voima, jolla syntiset torjutta saan. Tielleni et tulla saa, mä lupaan muru tuskas odottaa. Ja ehkä se mua hieman naurattaa, se hulluksi mut saa.